tää paikasta ei mankattu, niin se näyttää tosi semmoista henkilöä. Se on aina muistipaperi. Kyllä. Ei ole puuttuu, että joku sen mene. Pysy hyvä. Eikä mahun jalko. Sitten on oikein. Niin katso tässä. Tää oli just aivan todella hyvä. Se on täydellinen. Niin paljon kuin on tullut. Tässä tätä tröpelä on tosi paljon, mitä on pysynyt hyvinkin monesta paikkaa kiinni. Et sä mitä jalkoja tuolla alhaalla pitänyt, et missä on? En, silloin viimeksi kyllä pidi. Sinä on varma. On mä kyllä. Meillä tuolla alla hyvinkin. Koska nyt mä oon ihan kuvessa. Mikohan tää on tässä? Niin tossa on kiva. Aukeamaan. Kova. Kiinni. Nyt on. Nyt on manttelimmasta, joka sanoo just niin. Messi. Elävä. Siinä on sääntö, että se on yksi reitti tää.